Morjens meikäläinen, herra Vanda. Pelokin ja täällä tää Pamautalo jo. Se oli joku 12.00 kun itse aloitettiin Pamautelemaan pihalla. Mahtavaa. Mutta näitä jossakin voi sanoa Pamautella jotakin sellaista. Tuo Pamautelo ei jo mahtavaa tähän. Nyt alkoi uusi vuosi, kun aloitettiin räiskimään taas. Mahtavaa. Mahtavaa. Ankkurikampa me ollaan siinä kohdassa. Missä me aina kuvataankin. Tulee kylmäkin tähän pihaan. Yeah. Ja uutena vuotena vähän pitäis tää videokin tällä hetkellä, jos kuvattelin tää huviksen videota. No ette näe mitään, kohta näette tuolla valo, jos näette tuohon. Jostakin siinä päin saatte valoa. Siis tuolla. Varmaan näette jonkun mun kädet käteen, niin katsokaa tarkasti tuohon. Nyt näette jotakin. Pitää nyt tehdä päivänä, mutta illalla on kiva kuunnella räiskintää tässä. Hartaa. Mä sanoin, vanhempani sanoo, että älä me kaupassa. Mä menen samaa reittiä. Niin kuin aina. Ja. Auto! Oikeesti. Ei pelleillä tää videossa. Täällä on rahaakin mun kukkarossani. Kattoko. Kukkaroa! No ette näe tässä mitään. Jos mulla olisi Samsung, niin silloin olisin nähnyt jotakin. Sitten näkisit jotakin, kun ne lähti jotakin. Jotakin tätä näyttää tällä hetkellä. Sen koneen mä laitan aina jokaisessa videossa. Ja tänään mä pelattiin 7 Nitveria Saurrakenia. Se on muuten hyvä peli, se se joku Braken. Tai Braken, joku hienoinen peli. Sorme paleltuu jo. Aivan paljonkin. Joo. Täällä on joku lenkkeilijä. En me viitä kuvatakaan sitä yhtään. Tehdään aika kuntoillaankin. Aika paljon. En ihan tiedä. Ja hauskaa uutta vuotta vaan. Ja mennään päiväkotiin asti nyt. Mahtavaa. Oikeesti jotkut eivät uskaltaa videota missään pihalla tai marketissa. Ne luulee vähän se, kun kaikki katsoo, mutta ei se muuta mihin kuvaa, mitä valitetaan, mutta tää on mun rakkausvideo, rakkausvideo. Sellaista. Tuli menevä Veeroa lokottamalla. Könttäkin, että siellä näkee olevan. Että niin mä puhunkin sit lahjoista. Joo, muistan. Me mentiin päivälläkin tästä ottamaan videota. Sama reitti. Uijakyötänä. Joo, monta päivää kouluun. Jopa YKK-nivi. 7-8 päivää. Onneksi ei oo nyt. Oispa ollut vielä se alkuloma. Silloin ei tarvinnut odotella kouluita. Oikeesti. Kun te menette vaikka lomille suoraan koulusta, alkaa pitkä loma. Silloin kaameen tylsys, ainakin mulla. Mä oon jotakin tähän juttuun. Näitä jotakin pamautellaanko. Tuletko pamautettiin tuohon, kuuluu jotakin. Mä en näe siis yhtään mitään, missä pamautellaan.
Näyttää ole mitään, kun näette varmaan joskus näitä jossakin videossa. Eikö tässä videossa? Täällä ei kuule, pavan tuli mitään. Äsken tuli joku. Tuossa, mutta ette nähneet mitään. Tuolla. Täällä onkin vaikka tällä kuun jälkeen, koska tähän aikaan tulee vaan pamauksetkin. Aika pamaatellaankin videota. Kuun aikaa. Oho. Ja mä olen luullut, että yksi ajaa meidän päälle. Ei, ja kello olisi jo jotakin 6:30 nyt. 6:30 kello. On se näyttää jotakin. Näetkö tätä videosta? Siinä 6:30, 7. Ei 6:30, 6:30 kello. No ei saatana. Sori, aina jokaisessa videossa kiroilu tulee heti paikalle. Minun pitää kertoa, että joku advent, joku sellainen joku ES-kielto. No ei vitus voi. Ai että. Oikeesti, miksi ES just vien pois? Yritetään viedä pois, se on hyvä juoma. Ei siinä ole mitään vikaa. Se vain kaikilla ES kädessä, mutta ei se mua haittaa vaikka onkin. Tai joku Eurosopper tai Pirkan energiajuoma tai Cola ES tai joku Pirkan. Ei se mua haittaa. Tai Ruotsin Isian kädessä, energiajuoma kädessä. Oikeesti. Ei sitä haittaa mitään se tekee siitä videosta. Vaikka joku spudroilee mua, ei mua edes kiinnosta. Ihme. Vielä haukuilla ES-stä jonneksi. No ei se haittaa mikä Jonne on, vaikka mikä se tapahtui jonneksi. Ja minähän vihaan Jonneja. Niillä on koko ES kädessä, mutta ei se mua haittaa, onkin vaikka Pirkan tai ES on kädessä. Edes joku juoma kädessä ei saa olla. Suomessa ei se haittaa mikä on kädessä. Ei, vaikka Eurosopper ennen kuin drinkki on kädessä. Ei siinä väliä vaikka juo jotakin. Välillä edes kerran kuukaudessa joku Eurosopper ennen kuin drinkin. Ei se mua haittaa mitään vaikka on kädessä tai haukutaan. Tuolla me rekordaadinkin. Tuossa päässä. Otoppa. Tuossa kohdassa me rekordaatiin. Siis tuolla päässä. Rekordiin. Laitettiin. On mennyt 8 minuuttia. Mä olen nyt koulupihassa. Täällä mä spudroilen joku joskus kesällä. Mehän yhden kaverin kanssa spudroiltiin täällä. 2 kaverin kanssa. Plus minä. Täällä kaverin kanssa vähän spudroiltiin vähän. Oli mahtavaa spudroilla vähän täällä. Niin oli pyörätkin. Joo. Tulla vaan varmasti vielä kuvata, eikö tehdä jotakin pamaatteja. Oho, onpas kovaa. Kovaa tämä. Eihän tossa pysty hakkaamaan, kun sattuu. Tuolla äsken osui joku. Tää pikkuinen potku. Toi on kova, että en minä kauan voi potkia. Miksi tällaiset pitää ollakin täällä? Joka puolella. Ja dokkeja tuollakin ne tulevat. Ihme dokit. Tuolla on dokkeja. Mutta ei saa mitään. Ja ollaan lopettamaan. Se olisi morjesta, mikä oli Herra Panda. Se oli Vlog About 7. Nähdään ensi videossa. Morjens. Kuitan.